täältä salaa yhden. Mä en kato mikä maku se on. Okei. Ota toi kuppi. Hyi! Tässä jotain vihreitä ja valkoisia pilkkuja. Tää on vaaleapunainen. Ota toi kuppi. Huulikoru hampaa synkiä. Se oli purkka, mutta se maistui ihan sille lasten purkalle, mikä on ihan kamalan makuinen. Mikä lasten purkka? Onko semmonen, missä ei ole yhtään ksylitulia? Nää jää hampaisiin. Se oli mato! Se maistui aluksi ihan mansikalle!